jos et ole ehtinyt sitä ennen, niin nyt on kiire. Nimittäin tämän laulun jälkeen kuoro sitten katuevankelista Eino Eikka Lempinen tulee julistamaan meille Herran sanaa. Mutta sitten sen jälkeen on vielä sitten loppuosuus tällä Kanadan tytöllä Eila Sillanpäällä. Saa itse selittää, mitä tämä tarkoittaa. Lepo vaan, Kanadan tyttö oot, kun justkin tullut Kanadasta. Eli tässä nyt etsitään laulua, niin kuin huomaatte. Tämä on tällainen extempore. Nämä laulut ovat tällaisia nopeita ja reippaita. Eila tykkää valtavasti nopeista lauleista. Hänestä meinasi tulla iskelmälauleja, mutta hän vaihtoi alaa. No niin, mä menen häntä nyt esittelemään sen enempää. Mutta mä tykkään rauhallisista lauluista ja syvällisistä lauluista. Kyllä nämäkin syvällisiä ovat. No niin, antaa palaa. Jumalaan. Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivaan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, kunnoittain maailmaan. Jossa matkalla oot taivahan, kuulen tiesi taivahan. Jeesus tahdon sinut armahtaa, Jeesukselle vaan kuulun kokonaan, tahdon käydä tietä taivaan. Jeesukselle vaan elän kokonaan, kunnoittain maailmaan. La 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 la. Voitte poistua. Nyt Eikka Lempinen katuevankelista. Hän myöskin laulaa tässä sitten ja julistaa meille sanaa. Ja sitten katsotaan eteenpäin. Joo, no, se on melkein sama. Joo, tosiaan terveisiä Jyväskylästä. Eikka Lempinen ja entinen Korhonen Eino. Eli joskus, jos on tullut nimi mieleen jossakin, en tiedä, ootteko. Okei. Niin sitten puhutaan vähän hiljempää. No niin, no sitten. Joo, yleensä kadulla kun puhun, en käytä äänetoista laitteita. Ja missä tuolla jengessä kulenkin sitten näin, niin ääni on kantava, kun olen italialainen. Ja tällainen lastenkodin kasvatti, missä ääntä harjoitettiin moneen otteeseen, huutamalla hoitajille siellä ja koulussa sitä ja tätä näin. Niin sitten rupesi ääni pikkuhiljaa sieltä tulemaan. Ja tietysti sitten joskus lähdin kitaran mukaan kanssa kokemaan, kun jokainen evankelistahan soittaa kitaraa tietysti. No mä oon pelkkää soittaja, matkia, en ole mikään sitten varsinainen muusikko, mutta tykkään musiikista kuitenkin, edelleen italialaisena. Mutta mitä italialaiseen tulee ihan oikeasti näin, niin aikanaan äiti kyllä kertoi 30-vuotiaan, kun olin, ennen kuin hän alkoholistinen sitten kuoli, niin että isä on italialainen Sisiliasta. Ja no sitä on vähän selvitetty ja DNA-testin tein ja sieltä selvisi sitten, että olen italialainen Sisiliasta. Osin kyllä prosentti yksi on vajaa sitten askenaisin juutalaista. Mutta kuitenkin tämä on se tekijä, millä tänä päivänä identiteetillä liikun. Ja äiti on kyllä Karjalasta, että siinäkin mielessä voi sanoa, että on Karjalan poikia. Ja siinä on semmoinen sekoitus ihan oikeasti, että niin kun asioita tapahtuu, niin sitten niitä tapahtuu isolla sydämellä. No aikanaan okei. Eli kävi sitten sillä tavalla, synnyin siinä sitten haureiden tuloksena. Ja heti tähän alkuun sanon teille sen. Jumalan maailma on sellainen, kun hän luo ihmisen, mikään ei mene pieleen häneltä.
Hän synnyttää jokaisen tarkoituksen mukaisesti, juuri ajatellen sinua, kun sinun aikasi on tullut syntyä. Ja se on jotain aivan huikeeta, kun oman tarinani on käynyt läpi ja selvitykseni luojani kanssa, että mikä, miksi, miksi minä synnyin? Miksi nämä olosuhteet, mihin synnyin? Lastenkodissa kasvoin, olen siellä monta kertaa hakattu, rangaistu ja raiskattu ja niin edelleen. Mikä tämä kaikki on? Miksi? Miksi näin? Ja hänen kanssaan sitten tietysti uskoon tulin, mutta ennen sitä kuitenkin kävi se, pelasin jalkapalloa SM:ssä ja oli moottoripyörää ja oli monenlaista sitten, riippuliitoon lensin ja harrastin kaikenlaista urheilua sitten siinä, oli moottoripyöriä ihan tosissaan. Ja nyt kävi sitten kuitenkin niin, että aikanaan tuli siihen tulokseen sitten omassa elämässäni, että tämä ei ole mua varten tämä paikka. Mutta sitä ennen kuitenkin, kun tämä päätös tuli näin, niin ajattelin sitten, kun kuitenkin ryhdin kommunistiksi ja ryhdin punkkariksi, kapinalliseksi, sain riparilta ehdot ja pappi vaan vetää sätkää siellä kirkon takarappusilla siellä. Ja siihen meni pienen pojan viimeinenkin usko, mutta ei nämä toimi. Nämä tai maailman jutut, ja uskon, että nämä ei toimi. Eihän uskonto toimi, se on totta. Se on vain harrastetta ja se on jotain tekemistä, se on uskonnollisuutta. Mutta elävä Jeesus kyllä toimii, se on taas ihan toinen asia. No kuitenkin petyin siellä raskaasti sitten ja lähdin jengeihin maailmaan ja monella tavalla tuli siellä rähistöä ja touhuttua ja pääsin joskus ammattiinkin sitten jollakin tavalla. En päässyt alkuunkaan niihin ammatteihin, mitä ajattelin sitten, vaikka niitä päivänä tänä päivänä teinkin niitä juttuja. Joka tapauksessa sitten kävi se, että olin elämäni elänyt, pilettänyt siinä lastenkodista lähtien, sitten jouduin lastenkodista pois 21-vuotiaana. Kävin armeijan sieltä ja sekin meni pilalle ja kävin sieltä monenlaisia kursseja, nekin meni pilalle, ja musta ei oikein tullut yhtään mitään. Aivan siis tällainen rappio niin kuin eläjä, pahamaineinen kommunisti, punkkari, joka rähis vaan ja rähis. Mutta mä en koskaan sitä tahtonut, hei, ihan oikeasti, mä haluan rakkautta ja rauhaa. Mä oon rauhan ihminen, ja sitä kaipaan edelleen. Ja olen todella suuressa surussa, miten Suomi on tänä päivänä siinä tilassa. Ja rauha, ei rakkaus, ei vallitse täällä. Kuitenkin niin sitten tuli siihen tulokseen, että kun näin semmoisen elokuvan, kuka muistaa extraterrestrial ET? ET-elokuva oli semmoinen, ja mähän olen ET, ei no Tapio. No sehän meni kuin häkää päähän. Humanoidi tulee tänne maailmaan, joka ei täällä onnistu, mutta tämä ei ole hänen paikkansa, niin kuin ei tämä ole munkaan paikka. Ja sitten musta tuli samalla ojasta päädyin ojasta toiseen sitten, milloin makasin missäkin, ja olin kuolemassa sinne, ja niin kuin tämä ETkin oli kuolemassa sinne, ja kunnes tuli se avaruusalus, joka nouti hänet ja hän pääsi sitten omaan paikkaansa, niin kuin minäkin pääsen eräänä päivänä omani paikkaan taivaaseen, mistä olen kotoisinkin. Mutta se suunnitelma Jumalan maailmoista oli sitten se, että olin käynyt oman elämäni täysin finaaliin ja olin luopumassa siitä itsemurhan kautta. Ja enkä pelkää tappaa itseäni, enkä pelkää kuolla. Siinä ei ole mitään ihmeellistä, koska ei tämä maailma tarjoa mulle sitä alkuunkaan, mitä mä haluaisin tämän olevan. Ja sen takia mä Jumalan kanssa aikana joudunkin aika kovasti nokkapokkaa käymään siitä, että miksi tämä maailma on tämmöinen. Etkö saada yhtään parempaa tehdä? Mikä ukko se sää on? On tosissaan haastanut, kuulkaa Jumala. Eli kävi sitten vielä sekin, kun uskoon tulin siinä, niin haastoin siitä, että mikä tämä paratiisin tapahtuma oli. Menikin joku pieleen. Etkö sä olekaan täydellinen Jumala? Etkö sä olekaan täysin luotettava ja pyhä ja oikeudenmukainen? Mikä äijä sä luulet oikein olevan? Sä pyörit tämmöistä tellusta näin, mutta kuitenkin pelkkää epäonnistumista täällä ihmisten keskuudessa. Missä on se rakkaus ja rauha ja elämä? No, Jumala vastasi aikanaan. Ja onkin huikea tapaus. No kuitenkin tämä kävi sitten, että sitten uskoon tuli näin, eli näin. Kaveri tuli, paras tuli usko ja mä ollut se sekoos. Ja mä olin päättänyt, että musta ei mitään uskovaista tule, koska mä olin niin kuitenkin paljon nähnyt tätä uskonnollista toimintaa Suomessa. Ei rakkautta, ei intohimoa siihen Jeesukseen, joka kuoli meidän puolesta Golgatan ristille, joka syntynyt jouluna sinne Betlehemiin. Missä on se intohimo? Ja se on Jumalallakin meitä tänä päivänä vastaan, että me olemme menettäneet rakkauden häntä kohtaan. Sen viimeisen, sen parhaan, sen ainoan, totaalisen, todellisen rakkauden vain Jeesukseen. Sen tähden Jumalalla on monia ihmisiä vastaan, ihan oikeasti. Koska meille on tullut monet asiat tärkeimmiksi kuin itse Jeesus, joka on meille elämän antanut. Ei hänen kauttaan tullut mitään, mitä maailma on tullut. Ei kukaan meistä. Ja kuitenkin hän opettaa siitä, että meidän tulisi rakastaa häntä yli kaiken ensimmäisenä. Ja olla antamaan henkensä lähimmäisen puolesta. Se on suurinta lojalisuutta ja niin kuin tällaista rakkautta niin kuin Jumalaa lähimmästä kohtaa, on valmis antamaan henkensä. Jos niin, no mitä Jeesus teki? Aivan haluaa sitä samaa meiltä. No ei meidän tarvitse enää kenenkään puolesta kuolla. Joskus on niitä tapauksia ollutkin, mä tiedän. Mutta kuitenkin tämä kävi sitten, että tapahtui tämä asia ja mä sain kirjan kaverilta, yksi ainoa elämä, varmaan monet tietää sen, Tapio Nousiaisen. Ja yhtenä yönä Jeesus tulee mun asunnolle, hienovaraisesti tulee sinne ja oikein
Eino, herää, herää. Ja yksi asia. Mitä Eino-nimi aikana mulle tarkoitti? Oli Tapsaa, Makee, Petee, Jakee. Tiedätte näitä lemppareita. Mutta aina kun kutsu kävi, oli vaan Eino. Missä Eino? Ja se niin sieppas, oli Japia ja kavereita erilaisia lemppareita. Se oli vaan Eino. Se oli laitosnimi. Laitoksessa mulla ei ollut ei, vaan tämä nimi ja sitten numero. No okei. Mutta kuitenkin sitten kävi se, kun tapahtui tämä, että mä luisin, Jeesus tuli herättä ja sitten se sanoi, kävi sinne herrasmaismies, sitten tuli sinne ja jutteli mun kanssa ja Eino sun elämäkuulema on finaalissa, että nyt ollaan tultu siihen päivään, että on aika tehdä asiat selväksi. Mikä on elämän tarkoitus? Ja niin hän sanoi, että sulla on se yksi ainoa elämäkirja siellä hyllyssä, että nyt käyt sitä lukemaan. No, totta kai silloin kun Jumala käskee jotain tehdä, niin yleensä vaihtoehdot on aika vähissä, koska se oli hänen totaalinen määräys, käsky tehdä se, ja mähän tein sen. Ja sitten tietysti vapaaehtoinen oli se valinta, lähdenkö mä Jeesusta seuraamaan, sehän on vapaaehtoinen. Ei Jumala pakota ketään, ei, mutta hän käskee kyllä ja pysäyttää ihmisen elämän niin, että ihminen miettii sen, lähteekö seuraamaan Jeesusta vai ei, hylkääkö sen rakkauden ja armon ja sen pelastustyön meidän syntimme tähden, mitä ollaan saatu tässä kuulla. Ja näin kävi sitten, mä rupesin sitä kirjaa lukemaan keskellä yötä ja jossain vaiheessa nukahin ja aamulla heräsin, olin kuin kissa kuumilla pistoksilla siinä ja mä ajattelin, mikä mua vaivaa. Sitten mä näin sen kirjan siinä ja mä otin sen töihin mukaan ja menin sinne ja niin mä luin sen siellä, loin sitä kirjaa päivän aikana ruokatunnilla, kahvitunnilla ja menin kotiin ja mä luin koko illan sitä. Mä oon todella huono lukemaan, kirjoittamaan, koulut meni niin pieleen, että mä en osaa kunnolla vieläkään tavata ja se on todella vaikeaa mulle. Ja opin puhumaan muuten vasta sitten, kun uskoon tuli. Sitä enemmän huusin, räyhäsin, kirosin. En mä osannut puhua. Mutta kun Jeesus tuli sydämeen, niin hän opetti puhumaan ihan oikealla tavalla. Niin kuin aikuiset puhuu, oma vastuullisesti kanssa. No sitten kuitenkin joka tapauksessa kävi se, että luisin kirjan loppuun ja mä ajattelin, että en mä tajua mitään. Mutta sitten mä luin kuitenkin siellä se syntisen rukous oli. Ja siihen kun mä sanoin aamen, niin silloin tapahtui se. Mä olin selällään siellä lattialla. Nyt se toisi sanoa. Okei, no niin. Joko lähtee? Joo, hyvä. Eli mä olin selällä siellä lattialla ja siitä mä nousin, että ei pojat, mikä juttu tämä, mitä tapahtui? Mä en tajunnut hengellistä asioista yhtään mitään, mutta voima oli niin väkevä ja koskettava. Mä koin jotain yliluonnollista ja mun piti mennä peiliin katsoa, että nyt musta tuli varmaan se humanoidi. Rupesin kulkea. Ja semmoinen pitkä päätieti, kun se nousee näin. Ja mä katsoin, ei, mä oon mä. Ei ollut mitään, mä olin mä. Mikä meni pieleen? Eikö mikä juttu tää on? Sitten mä muistin sen kaverin kuitenkin, joka oli kirjaa, hyppäsi autoon ja meni sen luo, kuinka olikaan kotona. Ja vielä toisen veljen kanssa. Ja sitten kyselin sieltä ja ihmiset, kaverit oli ihmeessä, että mikä sulla on. Mä luin tämän kirjan, kato, kun se joku tämmöinen juttu ja se voima, kun mä olin selällä, tai kun mä en ole se humanoidi, tai siis juttu, kun se, mä en oikein, niin kuin, mikä tämä juttu niin kuin oikein on ja mikä, niin, eikä rauta, joo. Siis sä luit sen kirjan ja sitten siinä oli se aamen ja sitten tapahtui se, että sulle tuli se voima, semmoinen, joo, kyllä, juuri. Okei, susta on tullut kristitty, Jumalan lapsi, siirtynyt pimeydestä valkeuteen, kuolemasta elämään. Vau, eikä, susta on todellakin tullut kristitty. Pojat, en tajua yhtään mitään, mutta olo on aika hyvä. En ole ikinä kokenut sellaista iloa ja rauhaa. Se oli jotain käsittämätöntä, mä olin aivan huumassa ja tosissaan niin kuin, täysin niin kuin pois tolaltani sillä tavalla. No mä menin kotiin ja sit mä menin töihin ja menin niin kuin kahvapuolelta, en saranapuolelta. Ja en kiroillut enää yhtään, en heittänyt työkaluja pitkin seiniä. Menin sinne ja pojat pysähtyi, tuli katsomaan siihen, että mitä sulla on tapahtunut? Mutta miten nyt? Mikä tilanne pojat? Pesä lähtee töihin. Ei. Saat jotain ihan muuta, mitä sä olet eilen. Mikä sua vaivaa? Ei poliisit perässä eikä huorat soittele, että tämä juttu pitäisi olla kyllä ihan ok, että pesä lähtee pojat töihin. Ei. Nyt tää selvitetään, että jotain sulle on tapahtunut illalla tai eilen. Tai sä olet aivan eri ihminen kuin eilen. Kaikkihan sen näkee. Eikö näkee? Kaikki, joo, kyllä näkee. Sitten mä mietin siinä, mikä juttu tää niinku, ei kun hei, niin puhuitte illalla. Ei kun kato, kun se Jeesus tuli, kato, kun se koputti tota systeemiä, joku, mä luin sen kirjan, kato, ja sitten menin sen kaverille ja sanoin, että joku kuolevasta elämä ja pimeydestä valkeita, ja mä olin aivan ihmeessä, mikä juttu niinku tää on, ja sitten sanoin, että musta on tullut kristitty. Oi, sitten punkkarit, ne kommunistit kaikki siellä, hyppä taas, metri. Se sen täytyy olla. Mutta mikä se täytyy olla? No se Jumala tekee tommosen, se on Jumala juttu ja toi. Mikä ihme, Jumala, en mä tiedä Jumalasta yhtään mitään, että mutta pojat pitäisi lähteä töihin, mutta sen mä voin sanoa, että olo on edelleen hyvä. Elikkä pyhä henki oli tullut Jeesus sydämeen ja rauhoitti tämän katkeran, tämän vihasen, tämän niin pettyneen, niin lyödyn ihmisen. Ja tuli aivan se uusi elämä, mitä mä olin koko elämäni kaivannut ja etsinyt kiihkeästi joka paikasta sitä. Niin paljon jengejä, niin paljon tekemistä, niin paljon naisia, niin paljon viinaa, kaikkea.
sitten vaan kun fundamentalistina, niin kuin tänäänkin liikun Jeesuksen todistajana näin, niin olin valmis päättämään ne päivät. Mutta Jeesus tuli oikeaan aikaan näki totta kai sen, että eikä pitää mennä finaaliin. Ja sitten siitä syntyi jotain todella täysin uutta, aivan todella uutta, joka ei mene enää 100 kilometriä tunnissa alaspäin, vaan 1000 kilometriä ylöspäin. Ja näin Jumalan maailma toimi mun kohdalla siinä vaiheessa. Ja se onkin sitten ehkä kirjallisuutta, ehkä elokuvaa, mitä kaikkea on tapahtunut sen jälkeen. Mutta tänä päivänä toimin evankelistana joka paikassa, minne Jumala vie. Olen kiertänyt pitkin Eurooppaa vankiloita ulkomailla ja Suomessa ja kuulen ihan oikeasti sinne, minne Jeesus vie. Eli Jumala puhuu. Jumala sanoo aivan selkeästi, tänään sä meet tonne ja sä tapaat sen ihmisen. Ja sä kerrot sille rakkaudesta ja tulevaisuudesta ja elämästä. Kun Jeesus ensisijaisesti, kun me tultiin Jumalan lapsiksi, muistatteko mikä oli se hänen ymmärryksensä ja käsky meitä kohtaan? Te tulette olemaan minun todistajia. Mutta vielä tähän se. Kun mä mietin sitä merkitystäni syntymiselle, niin kaikki nämä lähtökohdat, kaikki ne kokemukset, mielisairaalat, itsemurhat ja yritetty tappaa muakin ja vaikka mitä tehty, haikattu ja kaikkea, niin se on pelkkiä, no tänä päivänä vain muistoja, niillä ei ole mitään valtaa eikä osuutta mun elämässä. Mä oon vapaimmista vapain ihminen tänä päivänä Jeesuksen opetuslapsena. Hänen verellänsä pestynä, pyhällä hengellä täytettynä, hänen rakkautta ja tulta täynnä. Se, joka luo elämää ja saan toteuttaa sitä kutsua ja sitä syntymiseni merkitystä, olla hänen todistuksensa. Kaikialla jengeissä, missä mä kuulen, aina käydään pöytäkeskustelu kahvien kanssa tai millä tavalla tahansa, aina häviävät 6-0. Miksi? Miksi? Koska kukaan ei ole enää pystynyt mun maailmassani 10 vuoteen väittelemään mun kanssa itseänsä toivottomammaksi tapauksiksi, koska mitä mä koskaan olin. Ja ne näkee kaikki sen, jos sä oot selvinnyt, heilläkin on mahdollisuus selvitä. Jumalalla ei ole yhtään mahdotonta eikä toivotonta tapausta, niin kauan kuin ihminen elää. Hän todella rakastaa ihmistä, hän todella teki kaikkensa sen eteen, ja vielä tänäkin päivänä teki kaikkensa sen eteen, että ihminen saisi tulla siihen, voimmeko kaikki sanoa yhteen ääneen. Tulla onnelliseksi ja tyytyväiseksi. Elä siinä Jumalan maailmassa, jolloin enää ei ole mihinkään kiire. Kaikki on valmista ja kaikkea on riittävästi. Sitä on Jumalan maailma. Hän on korvannut niin kaikki, niin monet vuosikymmenet, mitä mä oon soutanut maailmalla. Miten niin häntä on pilkannut, millä tavalla häntä on ehdollistanut. Miten monta kertaa hänelle on vetänyt keskisormet rehellisesti, että painu ukko mäkeä, susta ei ole näihin hommiin. Hän ymmärtää, mitä tekoa eikä on. Hän on kadun kasvatti. Petetty, jätetty, hylätty. Isän ei tämmöinen koskaan. Joku kikoilu Italiasta oli käynyt asialla. Mutta palaan edelleen siihen ensimmäiseen juttuun. Kaikki meni oikein. Jopa nimen perusteella, aatakaa. Nimi Eino, jota mä häpesin, ja josta ei koskaan aikaisemmin syntynyt sitten sellaista todellista niin kuin pop-juttua mun maailmassani. No ei kaanu ihan ok, mutta se, no, se on siinä jotain, en mä oikein siitä pääse käsiksi, mutta se on semmoinen lemppari, millä mut tunnetaan. Mutta mitä Eino on? Eino tulee saksankielisestä nimestä Einevalt. Mutta mitä se on suomennettuna? Jumala ties, minkä nimen ei nyt pitää antaa, pääsi minulle. Miekalla hallitseva. Halleluja. Jumala ei tee virheitä. Olkaa ylpeitä ne nimestänne, oli se mikä tahansa. Sillä Jumala tuntee sinut nimeltä ja hän kutsuu sinua myös nimeltä pelastukseen. Et voi erehtyä, että on naapurista kysymys. No ei se minun, kun se on naapuri Ville, se on semmoinen vähän niin kuin tiedetään. Se on vähän varastanut tikkareita, ei se mua koske. Me nähdään tappanut kärpästäkään. Silloin kun Jumala kutsuu nimeltä, me tiedetään, koska kysymys on meistä. Vaan hän voi heittää siihen sosiaaliturvatunnuksenkin perään, jos käy epäselväksi, on kysymys minusta. Se on tosiasia. Jumala tuntee meidät kaikki ja hänellä on valtava ihanat ajatukset meitä kohtaan tänä iltana. Se on ihan tosiasia. Me saadaan rukoilla ja me monella tavalla saadaan sitten kohdata hänet, koska hän on tämän illan valmistanut. Kukaan teistä ei ole tullut tänne vahingossa. Ei edes letunpaistajat. Ei edes tilanomistajat. Et edes sinä oli uudesta kaupungista tai mistä tahansa. Ei todellakaan. Jumala on teidät kutsunut tänne. Tämä on teidän iltanne. Ei niinkään minun.
vaan olen vaan yksi tässä tällainen soumies, Jumalan soumies sitten, saanut tämän oikeuden, ihanan, rakkaudellisen kutsun tulla kehumaan teille Jeesusta, kuinka hyvä hän on. Ja minkälaisen vaimon hän mulle antoi. Siis katsokaa häntä. Hän on viimeisen päälle sosiaaliterapeutti. Ja hän tekee sitä intohimoisesti, profetaalisesti, hoitaa ihmisrikkinäisiä sieluja, monella tavalla rääkättyjä, ja he saavat avun. Hänellä on tämä palvelusvirka. Ja et sinä ole Pekka eikä Liisaa huonompi. Kysymys on siitä, että sinullakin on palveluvirka. Sinullakin on olemassa sellainen palveluvirka oikeasti, että sä sanot, että tämä miellyttää minua. Tämän homman mä pystyn hoitamaan. Jos se tuntuu väärältä, niin voit Jumalan kanssa miettiä, että onko se sittenkään se sun palveluvirka, tai jos ei sulla ole ollenkaan sitä. Niin voit miettiä, mikä on sun palveluvirkasi tässä lopun ajassa, vielä kun me olemme yhdessä koolla ja elossa. Kun sä täältä lähdet menemään eteenpäin, niin Jeesus, mikä on mun palveluvirkani? Ja onko se oikein, mikä mulla tällä hetkellä on? Ensisijaisesti siihen asti, kun tämä selviää, niin mehän olemme Jeesuksen todistajia. Mehän kuljemme ja kutsumme ihmisiä Karitsan häihin. Näitä on saanut jakaa Samppa Lajusen rahoittamaan ja Riku Kekin täältä päin suunnittelemaan Jumalan kanssa yhdessä. Kutsu Karitsan häihin. Tässä ei kutsuta ihmistä uskontoon, ei uskonnollisuuteen, ei seurakuntaan, ei yhdistykseen, vaan häihin. Olemaan hänen morsiamensa. Ja se on ihmisen roolin tärkein osa. Kautta aikojen, koskaan, olla hänen morsian, kun ensimmäiset ja viimeiset Karitsan häät tulevat. Pidämmehän me kaikki siitä huolen, että me olemme täällä. Pidämmehän me huolen, meillä on kruunumme. Pidämmehän huolemme siitä, että meidän nimemme on elämänkirjassa, kun se kerran avataan. Siellä on veljellä, joka on muuten Laukaasta, meillä on yhteisiä tuttuja sukulaisia siellä. Hänellä on näitä kortteja kanssa ja tätä me tehdään. Me jaetaan, kutsutaan ihmisiä. Ja tänä ja tänä sinua kutsutaan. Varmista tänä päivänä paikkasi. Vapaa lippu on olemassa. Kaikki täällä lukee. Ihan oikeasti hei. Katsokaa. Ei narikkamaksua, ei pääsumaksua. Jeesus maksaa kaikki Golgatan ristillä. Autuaat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääaterialle. Nämä samat sanat ovat totiset. Jumalan sanat. Ja lisään tähän vielä. Sillä jos sinä tunnustat suullesi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, sinä, niin sinä pelastut. Maija, missä sä olit? Maija-Liisa on kuka? Mikä se oli? Missä se hän on? Mikä hän oli? Eila, mikä? Tuija. Sinä, just sinä. Tuija. Anteeksi, mä en muista nimeä. Tuija, anteeksi, joo. Mä annan nimissä huono, mä tapaan satoja ihmisiä näin. Niin kuitenkin, mitä Tuija puhui näin, niin se on just niin kuin tässä on. Hän toimii juuri kun on näin, ja nyt on samaa me. Jaha, kumpihan meistä on onnellisempi. Me voidaan keskustella kahvipöydässä siitä, mutta uskon, että ainakin vähintään yhtä onnellisia. Ja maailman onnellisimpiin ihmisiin kuulumme. Joo. Sitten Jeesus sanoi täällä edelleen näin. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tyköön muuta kuin minun kauttani, sanoi Jeesus. Ei ole toista tietä. Ei. Ne on ihmisoppeja. Ne ovat paholaisen oppia, jos joku syrjäyttää Jeesuksen. Ei onnistu. Ei vesi, ei veri, ei mitkään näistä ihmisten elementeistä ja jopa raamatullisista elementeistä pysty menemään tunnustuksellisen Jeesuksen ohi. Tunnustan Jeesuksen Herrakseni ja vapahtajakseni. Se on siinä. Mikään muu ei toi. Eräänä päivänä, niin kuin Tuija sanoi, että kun menemme sinne, Jumala kysyy, mikä tapaus sä oot? Kyllä mä sun tiedän, mutta millä perusteella sä oot tulossa? Jeesus tulee siihen. Hän on minun lapseni. Oh jee. Welcome. Ja se on väkevää. Se on aivan valtava ihana. Tiedättekö muuten sitä? Mähän en ole uskovainen tyyppi. Ennen kuin mä tulin uskoon, mä olen näitä kommunistisysteemeitä ja punkkarihommia kattonut, niin mähän päätin, että musta ei tule mitään uskovaista. Ei, koska mä olin nähnyt näitä tällaisia ryhmittymiä ja erilaisia yhdistystoimintoja, mutta ei musta tule tuommoista. Se ei johda mihinkään. Tappelevat keskenään, ei rakkautta, ei totuutta, ei iloa, ei voimaa. Mikä juttu tää on? Miksi ne jaksaa tuommoista vääntää? Ei käy. Mutta se, että mä olen Jumalan lapsi, halleluja, se tulee Jeesuksen kautta. Jumalan lapsi, Jeesuksen opetuslapsi, se on lapseuden asema hänessä. Uskovainen voi olla buddhalainenkin uskovainen.
satanisti on uskovainen kanssa. Joo, kyllä uskovaisia riittää. Mutta onko kristittyjä? Onko Jumalan lapsia? On toinen maailma. Edelleen jatkuu. Jeesus sanoi, katso, minä olen valmistunut ateriaan. Kaikki ovat valmiina. Tulkaa häihin. Tulkaa häihin. Sitten laulu siihen päälle. Ajattelin laulaa kolmea laulua, mutta innostuin tuossa sitten No, mä olisin tämmösen lempparipiisi, älkää välittäkö sitten, jos itku pääsi ja jää kesken. Mä en oo aika herkkä tapaus, monta kertaa veikattu, että yli herkkä. Joo, sitä mä oon kyllä oikeesti, vaikka joskus kovasti yrittänytkin esittää. Ja tosi huonolla menestyksellä, mutta itseni kuitenkin onnistuu huijamat kovakin jätkeen. Mutta sitten kävi se, että Jeesus voitti kuolleesta kivestä elämän sydämen ja liha sydämen, ja sitten tulikin se todellinen herkkyys. Itku pääsee. Mä luulin, kaikki on aivan turhaa. Miksi kulkisin nyt enää eteenpäin? Mä kaiken saanut olin, mä mitä saada voin, kun edessäin vai pimeyden näin. Mä tietä voinut en vielä silloin, että löytää voisin jotain parempaa. Että onni, jota etsin, se totta olla voi. On joku, joka mua rakastaa. Kunnes Jeesus mua kutsui, tien uuden näytti hän. Pimeyden varjot väistyi pois. Tänään onnellinen olen, kun kuljen valoon. Parempaa ei kukaan antaa voi. Mä muistan vuodet nuo teillä synnin, kuinka usein tuska täytti sydämeen. Mä tyhjyyttäni itkin, kun yksin olla sain. Taivas yksin kiesi kynelein. Kaikki toisin on, Jeesus saapui. Aika mennyt, koskaan palata ei voi. Näin edessäni ristin, se johtaa elämään. Pimeyden halki Herra toi. Kunnes Jeesus mua kutsui, tien uuden näytti hän. Pimeyden varjot väistyi pois. Tänään onnellinen olen, kun kuljen valon päin. Parempaa ei kukaan antaa voi. Kunnes Jeesus mua kutsui, tien uhri. Parempaa ei kukaan antaa voi.
Herra, me siunaamme Eikka Einoa tässä, sinun lastasi. Sinä olet antanut tällaisen kutsumuksen. Ja kun sinä kutsut erilaisiin tehtäviin, Herra, sinä tiedät, mitä sinä teet. Valmistusvaihe on ollut pitkä. Siinä on monia kivikkoisia polkuja. Mutta iankaikkisessa viisaudessaan taivaallinen Isä, vapahtaja Jeesus Kristus, on käsikirjoittanut uuden elämän. Ja hänen arkkitehdin pöydällään on ollut Einon elämä. Ja se on Jeesuksen Kristuksen nimen ja veren kautta saanut pelastua. Ja hän saa olla sinun lapsesi, tehdä sinun työtäsi. Jeesus, siunatkoon sinua, Eino. Aamen. Tässä vaiheessa sitten otetaan semmoinen asia, talon isäntäpari Sinikka ja Martti Alatalo tulee kertomaan Jumalan puheesta ollut puhetta, ja Jumala puhui Martille. Muuten me emme olisi täällä tänään. Olkaa hyvä. Niin, ensinnähän se kertoi unessa mulle 95 vuonna. Eikö vieläkään kuulla? Joo, 95 vuonna näin unen tulla tuommoista mutkasta. Tietä, niin kuin tänne tulee tuommoista. Se näytettiin mulle. Täällä oli tuommoinen hirsimökki. Mutta sitten seuraavan kerran, kun Jumala otti kiinni, 98 puhelimen kautta. Sinikka voi nyt siitä jatkaa sitten. No joo. Mä olin yksin kotona ja ajattelin, että soittelenpa tässä nyt jollekin kaverilleni. Ja kuinka ollakaan, mä otin pikkuisen väärän numeron ja siellä puhelimen päässä vastasi sitten pieni poika. Ja mä sanoin sille, kun ei siellä pikää lapsi pitänyt vastata, niin sanoin, että nyt tuli kyllä väärä numero, että anteeksi kovasti. Ja sanoin, että mä annan isille. Ja isi sanoo sitten, että ei se mitään haittaa. Voi minunkin kanssa keskustella, kun oli niin miellyttävä naisääni. Minä olin vapaamies, silloin oli eronnut ja yksinhuoltaja. Ja niin kuin keskustelin, tiemme, hetken päästä sanoin, että minulla on käytävä tuossa polttoainetta tankkaamassa. Jos annat mulle numero, niin minä soitan itselle uudelleen. Ja se puhelu kestikin sitten 2 tuntia. Siinä sovittiin sitten. Hän tulee tapaamaan jo meitä viikon päästä sitten sinne meille Juolaan. Juolasta olen kotoinen. Ja siitä se on alkanut. No sitten samana vuonna kuitenkin Sinikka kutsui, että hänellä olisi täällä remonttihomma, että tähän hänen kukkakauppahan on lopettanut, niin muutetaan pizzeria. Niin me sitten tehtiin se remontti ja koko ajan on ollut se tieto, että meitä johdetaan jotenkin. No me saatiin se pizzeria valmiiksi ja Sinikalla oli sitten paitoja, silkkipaitoja, miesten silkkipaitoja, isompi määrä. Minäkin otin niitä 200 kappaletta myyntiin. Sitten kuitenkin se jäi siihen, ettei otettu koko talana yhteyttä. Sitten toukokuussa keväällä 2000 Sinikka soitti, että joko painot on myyty. Että kyllä painot on myyty, että minäpä tulen niitä maksamaan. Sillä maksureissulla mä olin vieläkin, että mulla ei sillä ollut missä saa. Piti jäädä töihin. Ja niin on sitten. Sen samana vuonna tultiin tänne rantaan sitten tuota tietä pitkin, jonka mä olin unessa nähnyt silloin 90-vuotiaana. Tämä on justiin se tie, mitä on tullut. Mutta tuota hirsimökkiä ei ollutkaan. Sitten Sinikka sanoi, että hänellä on ollut iän päivän haaveena saada hirsimökki. Niin me ruvettiin rakentamaan tänne. Eikä meillä ollut rahaa, eikä meillä ollut mahdollisuus saada velkaa, kun meillä oli entistäkin velkaa. Tämä on suuri Jumalan ihme. Ne on nämä rakennukset saatu tänne aikaan. Se on niin suuri ihme, että minä tänä päivänäkin vielä ihmettelen, että on kiitos. Mä tämmöistä kaikkea Jumala tekee. Mm.
Olen valtavan kiitollinen, että tuli tänä iltana, ketkä ovat täällä nyt. Kiitos paljon näistä yllätyslauluista, mitä te täällä lauloitte, ja kiitos kaikille puhujille ja Isolle, joka on tosi paljon vetämässä ja hoitamassa tätä tilannetta puolin ja juontajana. Ja ennen kaikkea haluan kiittää meidän taivaallista isää. Hän on kaiken tämän takana. Kiitos Jeesus, että me saamme olla sinun lapsiasi. Kiitos, että olet joskus meidät ottanut omaksesi. Kiitos, että sinä koskaan hylkää meitä. Jos me ei itse hylkää sinua. Kiitos Jeesus, että sinä tulet aina huolitiehen vastaan, jos me eksään jonnekin. Sinä olet meidät vastaan, kun me vaan haluamme olla sinun lapsiasi. Kiitos Jeesus, että me saadaan olla sinun lapsiasi. Ja kiitos, että sä oot auttanut meitä kaikissa elämänvaiheissa. Kiitos Jeesus, että olet tehnyt paljon ihmeitä meidän elämässä. Kiitos Jeesus, että Martti on saanut raitistuakin. Kiitos, että sä lähetit sen Martin tänne. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, että jäät siunaamaan kaikkia näitä, jotka on täällä tänään. Ja meidän kaikkia omaisia ja lapsen lapsia, Herra. Kiitos, että sinä jäät rakkaudella puoleesi. Kuka ei vielä sinua tunne. Kiitos Jeesus. Kiitos, että siunaat Toivonlinnan väkeä. Niin kuin me joka ilta siunataan Toivonlinnan väkeä, jos mekin saadaan ihanien ystävien kanssa astua. Kiitos Jeesus, että lähetät oikein sinun enkelisi Toivonlinnan ympärille ja kaikkien meidän kotien ympärille valvomaan meidän turvallista yöunta. Kiitos, että sinä siunaat jokaisen kotimatkan ja sitä ennen. Herra, arvaa laulaa.
seuraakin tässä nyt sitten. Tervetuloa tänne. Heila, eikö me sovittu näin? Heila on kyllä ihan sanavalmis. Voi kertoa omaa tarinaansa. Okei. Laulaa mukana. Täydellisestä työstä on hyvä laulaa, eikö? Kauas pois, sanoo tällä tavalla, että usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Uskotko sinä? Minä olen uskovaisen kodin lapsi. Minun isäni oli saarnamies ja äiti oli kotiäiti. Meitä oli iso, suuri perhe. Yhdeksi, että on elävä Jumala. Me asuimme silloin Ruotsissa ja niin kuin tässä mainitsikin Risto, minä kun olen aina tykännyt laulamisesta ja musiikista, minä olen raakaa ainesta. Ja niin minä pääsin koelevytykseen tänne Suomeen ja tein tämän koelevytyksen, mutta äiti ja isä rukoilivat. Ja sitten kun tuli se hetki, että täältä Suomesta otettiin yhteyttä minuun ja sitten kerrottiin, että olin sijoittunut aika hyvin tässä sellainen joku, oliko se 10 vaikka, minä sanoin, en voi tulla. Halleluja. Se oli elämäni paras sanominen. En voi tulla. En laulaa paljon. Saanut laulaa Jeesuksesta. Ja tehnyt paljon, mutta kuitenkin aika paljon hengellisiä lauluja. Se, että tuntee elävän Jeesuksen, niin kuin täällä Eikka toi esille hyvin voimallisesti. Se on jokaiselle meistä. Siellä Raamatussa sanotaan näin, että Herra sanoo, kadonneet minä tahdon etsiä, eksyneet tuoda takaisin, haavoittuneet sitoa. Jos tänä iltana sinä koet, sinä olet kadoksissa, tiedätkö, Jeesus huutaa sinun perääsi, tule kotiin, tule kotiin. Ja kun sinä tulet, tule sellaisena kuin olet. Ja tiedätkö, muuttuu niin kuin Eikan elämässä. Ei tarvitse kulkea hänen elämäänsä. Ihan me tavalliset pulliaiset, kun me saamme kohdata elävän Jeesuksen. Jotain tapahtuu sisimmässä. Me saamme puhtaan sydämen. David rukoili. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja anna minulle uusi vahva henki. Mitä odotan? Minä odotan sitä suurta päivää,
kun uskovaiset viedään pois täältä. Raamattu puhuu siitä, että tulee sellainen päivä, että Jeesus tulee hakemaan omansa. Jeesus tulee pilviin. Ja aivan niin kuin magneetti meidän sisimmässämme, kun me olemme uskossa Jeesukseen. Bum! Me lähdemme Jumalan maailmoihin. Hallelujaa! Tänne jää kaikki se musta ja kaikki se, mikä on vihollisesta. Me lähdemme kotiin Jeesuksen luokse. Ja minä riemuitsen siitä. Minun sydämessäni on rauha. Minun nimeni on kirjoitettu elämän kirjaan. Raamattu puhuu, täällä tuli jo esille. On vain kaksi paikkaa, taivas ja helvetti. Jompaan kumpaan me olemme matkalla. Ei ole keskitietä. Jompi kumpi. Ja minä sanon sinulle, ystäväni, Jeesus niin rakkaasti kutsuu, tule kotiin. Taivaan kotiin. Ethän sinä halua eräänä päivänä olla vielä kadoksissa. Hallelujaa. Kiitos teille, Martti ja Sinikka. Te järjestitte hienon tilaisuuden. Te ette itsekään tajua, että nyt on kysymys elämästä ja kuolemasta. Te olette tarjolla pitäneet elämän sanaa. Tule ja koe, ystäväni, Jeesuksen nimessä. Aamen. Tässä kun ollaan yhdessä vielä. En ole kysynyt kyllä Ristolta, että no, hän antaa luvan, että voin viedä tämän tilaisuuden loppuun. Nyt kysyn tänä iltana sinulta, kun olemme Jumalan pyhien kasvojen edessä, että haluatko sinä, että sua muistetaan rukouksin, että sinunkin asiasi selviäisivät, sä antaisit elämäsi Jeesuksen käsiin, sä voit ihan rehellisesti nostaa kätesi. Ei se ole häpeä. Se on todella eräänä päivänä, kun astumme Jumalan maailmoihin, valkoisen valta istumme eteen, niin silloin sinä ajattelisit, voi kun minä olisin nostanut käteeni merkiksi, että minä haluan Jeesusta seurata. Onko täällä joku? Nyt kaikki ajattelee, että oo, kuinka minä uskaltaisin. Mutta jos sinä et ole varma siitä, että sä oot Jeesuksen oma, niin sä voit silloin nostaa kätesi merkiksi. Aamen. Jeesus, kiitos siitä, että sinä tunnet jokaisen tänä iltana. Herra, kiitos siitä, että sinä rakastat jokaista ja haluat, että eräänä päivänä me kaikki olemme kotona sinun luonasi. Aamen. Me lauletaan tällä extempore-ryhmällä tämä loppulaulu ja sitten täällä on tosi tarjoilua vielä makkaraa ja pehua ja niin päin pois, että ei ole mitään kiirettä. Joo, ja sitten jos joku haluaa, että hänen puolestaan rukoillaan oli asia mikä tahansa, niin täällä on sitten siihen todella mahdollisuus. Tämä laulu on syntynyt, kun asuimme Torontossa. Aika edessämme on, jolloin Herra morsian noutaa synnin maasta taivaan loista on. Silloin uskovien toivo vihdoin täytyksen saa, niin kuin Herra sana ilmoittaa. Nosta taksesi ylös rialla lähdetään, hengessä jo nääkin on määrän pää. Lähdetään, hengessä jo nää,
tuossa Raamatussa sanotaan, Jeesus sanoi näin, että älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Älköökä peljätkö, sillä minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Mutta minä tulen takaisin ja otan teidät tyköni, että te olisit siellä, missä minä olen. Ja tätä Raamattu puhuu, tulee ylösnousemus. Niiden kuolleet, jotka Kristuksessa ovat kuolleet, ja uskovien yhtäaikainen ylösnousemus. Täältä maapäältä häviää yhtäkkiä ihmisiä. Se on totta, se on Raamatussa, ja se on kerrottu hyvin vahvasti siellä. Siitä on kysymys. Tulkaa mukaan kaikki tähän lauluun. Kirkas aamu pian koittaa. Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Joo, tulkaa vaan rohkeasti, jos on esirukouspyyntöjä, mitä tahansa, saattaa olla asioita. Meillä tietysti mä tiedän, että monen...